parhaimmat näyttelijät, mitä Vihreällä teatterilla on tarjota. Ei siis ihme, että Vihreällä teatterilla menee miinuksen puolelle. Rousta on ensimmäistä kertaa, joten olkaa kuin ohjaajamme Jyri meille. Eli kriittisiä, ilkeitä ja älkääkä sanoko mitään hyvää. Jyri Siimes, sä oot kun tamperelaisen teatterinohjauksen teletappi. Aina kun esitykset menee päin persettä, sä et luovuta vaan huudat uudestaan! Kun sä ohjaat, se on sama kuin Porin ässät häviää Tampereen Tapparalle. Kaikille tulee vaan paha mieli ja surupuseroon. Kännissä susta tulee varsinainen Muumimaan mörkö. Sä öriset jatkuvasti, sulta tulee jäätävää settiä, eikä susta tunnista, ootko sä mies, nainen vai joku muu. Ohjaajana kelvoton, ihmisenä sinisilmäinen ja miehenä rumempi kuin minä bikineissä. Tamperelainen hipsteri ohjaamassa näytelmää, jonka on kirjoittanut mies sodan keskellä ja pääosassa Peikkoa näyttelemässä on Porista kotoisin oleva tamperelaisten Justin Bieber. Sama asia kuin mä koittaisin olla tietillä. Voi sitä yrittää, mutta ei siitä mitään tule. Toni Nikka, poika, joka pääsi julkisuuteen ja teatterin ihmeelliseen maailmaan, kun ensimmäistä kertaa näytteli Vihreän teatterin Vaaterämään Eemelissä 2013. Pituutta on tullut, mutta vaatteet ostaa vieläkin lastenosastolta ja ponnarit tyttöjen puolelta. Mä näyttelen tässä näytelmässä Piisamia, Amerikasta tullutta maahanmuuttajarottaa. Mä kysyin alussa Jyriltä, rakkaalta ohjaajaltamme, että millainen mun hahmon pitää olla. Sä sanoit, että mun pitää olla naistenmies, showmies ja hyvä viihdyttäjä. Eli kaikkea sitä, mitä sä et ikinä tule olemaan. Kiitos. Kiitos.